1909 Terijoella Porkan pienemmässä huvilassa syntyi perheen 4. lapsi, tyttö. Hänen vanhempansa kauppias Wilhelm Porkka ja virolaissyntyinen vaimonsa Maria Toffer antoivat tytölle nimeksi Elsa. Elsan perhe oli hiljattain palannut Pietarista, sitä ennen perhe oli asunut Kivennavalla, jossa Wilhelm eli Ville syntyi. Nyt heidän oli aika asettua uuteen kotiin. Ei ole tarkkaan tiedossa, missä vaiheessa perhe hankki toisen huvilansa, mutta oletan, että se tapahtui Suomen itsenäistymisen alussa, jolloin venäläisten hylätty omaisuus Suomessa muuttui kauppatavaraksi. 2 huvilasta löytyy mamman jäämistöstä valokuvat. Suomen itsenäisyyden alussahan oli Venäjän keisarin valta juuri muuttunut bolseviikkien hallinnoksi. Niinpä venäläiset porvarit, jotka omistivat Terijoen upeimmat huvilat, joutuivat hengenvaaraan kotimaassaan. Osa menehtyi, osa muutti muihin maihin ja osa Suomeen. Pääsääntöisesti heidän omaisuutensa kuitenkin jäi Neuvostoliittoon, joten he eivät kauaa pystyneet ylläpitämään huviloitaan. 1922 säädettiin laki, jonka mukaan valtio ottaa hoidotta jääneen omaisuuden haltuunsa pyrkien pitämään sen kunnossa ja luovuttamaan lailliselle omistajalleen tämän ilmaantuessa. Mikäli omistaja ei ilmaantunut 5 vuoden kuluessa haltuunotosta, siirtyi kiinteistö valtion omistukseen. Muun muassa näyttelijä Emmi Jurkka osti kaiketi taiteilija-apurahallaan huvilan Terijoelta, johon tuli hintaa noin 15 000 markkaa. Tästä voidaan päätellä, että huvilat myytiin puoli ilmaiseksi, jotta ne pysyisivät kunnossa. Hoitokunta otti haltuunsa kaikkiaan runsaat 4500 kiinteistöä. Entiselle omistajille palautettiin runsaat 1000 kiinteistöä ja saman verran hoitokunta myi sopiville ostajille. Pois siirrettäviä rakennuksia myytiin etenkin lähiseutujen asukkaille, mutta kannaksen pitsihuviloita siirrettiin myös muualle Suomeen. Valtion omistukseen tuli noin 2000 kiinteistöä, joista osa jäi sitten pysyvästi valtiolle. Hieman ennen Elsan syntymää vuonna 1904 syntyi Helsingissä poika, jonka vanhemmat antoivat hänelle nimeksi Mikael. Hänen isänsä oli venäläisen sotilaan poika Ivan Mihail Paulov, joka toimi Turussa poliisikonstaapelina, ja hänen äitinsä oli Emilia Nylund Kemien saarelta. Ivan sai työpaikan sittemmin Terijoelta valtion rautateiden asemapoliisina, joten perhe muutti lapsineen sinne. Jännää on, ettei Ivan kai koskaan ollut Suomen kansalainen, ja kun Venäjä muuttui neuvostomaaksi, ei hän ollut myöskään Neuvostoliiton kansalainen. Ivan kuoli sitten 1920 ja 24 vaimonsa Emilia suomensi omansa ja lasten sukunimet. Emilia kun oli omaa sukua Nylund, joten uudeksi nimeksi kääntyi Uusilehto. Koska molemmat perheet asuivat Terijoella rautatien pohjoispuolella, Rällälän alueella, Katarinankadun varrella, ei kulunut aikaakaan, kun Mika ja Elsa tapasivat ja tutustuivat. He menivät naimisiin 1933 Terijoen luterilaisessa kirkossa. Myöhemmin he muuttivat Viipuriin, jossa saivat 3 lasta, joista vanhin oli äitini Liisa. Talvisodan alta he lähtivät evakkoon Sisä-Suomeen, palasivat takaisin Viipuriin 1941 ja joutuivat taas evakkoon 1944. Perhe päätyi monen paikkakunnan kautta lopulta Poriin, jossa minä synnyin. Lapsuudessani sitten varsinkin Elsa, jota kutsun mammaksi, kertoi minulle tarinoita Terijoelta siinä määrin, että pieni poika kyllästyi niihin varsin pian, mutta nyt yli 50-vuotiaana on sitten mielenkiinto herännyt. Valitettavasti tiedonkeruu on muuttunut hankalaksi aikalaisten siirrettyä ajasta ikuisuuteen. Toisaalta internet on avannut ihan uusia mahdollisuuksia näihin tutkimuksiin. Porkan tontteja olen yrittänyt selvittää. Mikkelin maakunta-arkiston kirjoista on löytynyt yhden sijainti vanhan Sotilaskadun ja Katarinankadun risteyksessä. Toinen on sijainnut jossain Lintu- ja Savonkadun nurkilla. Tämä arkistosta löytynyt tontti lienee sellaisen, jonka Ville oli ostanut vanhuudenpäiviä varten. Nykyään sille on rakennettu melkoinen huvila tai talohan tuo nyt on. Toinen huvila, joka sijaitsi jossain Lintukadun varrella, poltettiin suvun toimesta talvisodan vetäytymisvaiheessa.
Mamma jätti jälkeensä myös kirjoituksen, jossa hän kertoo vuodesta 1939. Lapsuuden kotini oli Terijoella. Tiesin veljeeni olevan majoitettu vanhalle asemalle ja isänikin oli vielä siellä. Minun perheeni oli Viipurissa. Kun miehelläni oli vapaapäivä, läksin minä vielä käymään kotonani. Juna kulki vielä silloin Terijoelle. Eipä ollut siinä vaunussa kuin minä, yksi lomalta palaava sotilas, ja molemmat matkasimme Terijoelle. Sotilas lähti itään ja minä länteen. Kotimme oli lyhyt matka asemalta. Aseman luona tulikin vanhempi veljeni vastaan. Tunnelma oli kuin ukkosen edellä. Puhuimme melkein kuiskaten. Sain hänen kenttäpostiosoitteensa ja hautausmaan puhelinnumeron. Kysyin vielä jotain puhuakseni. Luuletko, että naapuri tulee? En oikein uskoisi, oli vastaus. Pelottelee vaan, suuri maa. Jatkoin matkaani ja siinäpä tulikin toinen veljeni. Sain hänen osoitteensa ja tuntolevynsä numeron. Tein hänelle saman kysymyksen. Tuleeko se? Kyllä tulee ja varmasti. Ei se turhanpäiten olisi sellaisia joukkoja rajalle huvikseen kuljettanut. Eikä varmaan tarvitse kauaa odottaakaan. Kuljen kuin unessa loppumatkan. Mistään ei kuulunut minkäänlaista ääntä, ei ainut lintukaan kuulunut eikä näkynyt. Kuljin tuttuja teitä ja yritin painaa mieleeni nämä lapsuuden maisemat kuin viimeistä kertaa täällä kulkisin. Kotini ovet olivat auki, mutta ketään ei ollut sisällä, vaikka kuljin läpi talon. Siinä vaiheessa tuli mieleeni, että isäni oli kai mennyt katsomaan eläimiä tai ainakin hevosta, jos muut olisi jo hukattu. Mutta eteisessä tuli tätini vastaan. Hämmästyneenä kysyin, kuinka sinä olet vielä täällä, kun kaikkien pitäisi olla jo evakuoitu. Sano mihin minä menen. Ei minulla ole missään ketään. Meitä on 3 vanhaa naista. Olemme keränneet ruokaa varastoon ja meillä on hyvä kellari, jossa olemme pahimman ajan. Yritin vielä taivuttaa häntä lähtemään, mutta hän pysyi päätöksessään, pisti kätensä taskuun ja ojensi minulle hopeisen teelusikan. Se lusikka on minulla vieläkin. Se on kulkenut mukanani 2 evakkomatkaakin. Hyvästelimme ja läksin etsimään isää. Tallilta hänet löysinkin. Oli alkanut koota evakkorekeä, jos tulee pakkolähtö. Hän elätteli vielä toiveita. Syksyn omenasato näkyi olevan alakerran aulassa. Otin paperipussin ja omenoita kotiini viemisiksi. Hyvästelimme nopeasti, minulle tuli kiire junalle. Koko matkan Terijoelta Viipuriin elin kuin pahassa unessa. Odotin vain, koska ukkonen jyrähtää. En pystynyt ajattelemaan yhtään järkevää ajatusta. Näin kirjoitti mamma noista ajoista. Mikan, josta käytän vastaisuudessa nimikettä Pappa, talo ei sitäkään ole saatu selville. Katarinakadun varrella se on ollut, mutta sieltä ei kovasti vanhaa asutusta löydy. Ainoa dokumentti asiasta on muuttopaperi, jossa pappa muuttaa Terijoelta Viipuriin. Paikka on määritelty Pauloffin taloksi Katarinan varrella. Nuoruudessani pappa ja varsinkin mamma kertoivat tarinoita Terijoelta siinä mitassa, että kyllästyin täysin. Ei nuori poika oikein jaksanut suhtautua johonkin kaukaiseen, jota ei koskaan ollut nähnyt. Eikä sitä omaa karjalaista sukujuurta välttämättä ollut hyvä mainostaa porilaisessa alakoulumaailmassa. Vanhemmiten alkoi asia sitten kiinnostaa. 1980-luvulla ajattelin nuoruuden innolla lähteä omalla autollani Terijoelle, mutta pappa kielsi sen ankarasti, mikä oli pelkästään hyvä asia. Vanhalla Toyota Corollalla ja sen kielitaidottomalla nuorella kuljettajalla ei olisi ollut mikään huikaiseva tulevaisuus silloisen Neuvostoliiton teillä ja turuilla. Sitten vuonna 2011 avautui tilaisuus lähteä matkalle. Jo edesmenneiden mamman ja papan poika Heikki ja mamman veljen poika Paavo järjestivät tilaisuuden tutustua Terijokeen, joka nykyisin on nimeltään Zelenogorsk, Vihermäki. Mukaan lähti myös Heikin poika Timo. Myönnän, että minua jännitti. Sentään ensimmäinen matka Venäjälle, kaikki nuo tarinat Venäjän mafiasta ja vastaavasta. Porista ajoimme Helsinkiin junalla. Helsingissä vaihdoimme Paavon taksiautoon, jolla ylitimme rajan ja ajoimme Viipurin kautta Terijoelle. Parin päivän reissu oli aika lyhyt, mutta näimme kuitenkin vanhan Novikovin huvilan, Terijoen hallituksen kokoontumispaikan syvimmässä alennustilassaan.
rikottuna ja raiskattuna. Samoin Myserin talo oli vielä aitaamatta. Asustelimme Severna ja Rivieran paikallisen sanatorion tiloissa ja tutustuimme viereisen Gore-nimisen ravintolan antimiin. Siitä matkasta aukeni minulle Terijoki ja sen maailma. Lupasin itselleni, että palaan sinne vielä uudelleen. Seuraavana vuonna pakkasin kamerani ja lähdin junalla matkaan. Porista Tampereen kautta Tikkurilaan ja sieltä Allegrolla Viitaseen. Pitäkää passi ja junaliput mukana liikkuessanne junassa. Matkustajia, joilla on vientiselvitettävää tavaraa, pyydetään ottamaan yhteyttä junassa oleviin Suomen tulliviranomaisiin. Suomen puolella junassa kiertää valuutan vaihtaja, jolta voitte vaihtaa valuuttaa ja saada tax-free-palautuksen. Huomioittehan, Viipurin nykyinen rautatieasema on muuten kaupungin viimeinen stalinistisen tyylisuuntauksen mukainen rakenne, ja varsin komea sellainen onkin. Pappa työskenteli myös täällä Viipurin rautatieasemalla, jonka alkuperäistä osa on vielä matkatavara, eli pagaasihuoneen verran jäljellä. Siis tämä nimenomainen papan työmaa on säilynyt. Asemahalliin kävelin Tullin Tamoisnajan tilojen kautta. Olen matkustellut Vietnamissa, Kambodžassa, Laosissa ja monessa muussakin eksoottisessa paikassa. Ja aina olen pärjännyt englannilla, mutta täällä en. Jouduin toteamaan, etten osaa lukea enkä puhua. Kaikki kommunikaatio kun tapahtui venäjän kielellä, enkä minä osannut kuin muutaman papan opettaman sanan. Tuskin sokerilla, maidolla ja vastaavilla sanoilla kovasti vielä matkaa tehdään. Viipurista oli matkaa jäljellä vielä lähes 100 kilometriä Terijoelle ja aloinkin miettiä, miten siinä onnistui. Asiaa miettimään menin viereisen Viking Hotellin ravintolaan ja erinomaisen seljankan ja yhden oluen jälkeen kysyin tarjoilijalta mahdollisuutta ajaa loppumatka taksilla. Poika puhui hivenen englantia ja sanoi matkan olevan kyllä kallis. Veikkasi hinnaksi 1000 ruplaa. Niinpä neuvottelin taksikuskin kanssa kynä- ja paperimetodilla ja osoittautui, että hinta on 1500 ruplaa eli muutama 10 euroa. Matkaan on vajaa 100 kilometriä. Hienoa. Ei kun pakasit autoon ja matkaan. Vuosien mittaan olen asustellut vanhan Käkösenpään alueen hotelleissa. Gelioksessa, jonka nimi on venäläinen väännös Helioksesta, kreikkalaisten auringosta, Aquamarinissa ja tietenkin Severna ja Rivierassa eli Pohjolan Rivierassa. Tämä Rivieran rannasta löytyy pieni ravintola Pivnaja, jossa on hyvä ruoka ja edullinen hintataso. Tosi ruokalistat ovat vain venäjäksi. Hotellien liepeillä, Käkösenpäässä, Severnajan alueella on vanha pankinjohtaja Kuntun huvila, joka toimii nykyään alueen henkilökunnan majoituspaikkana. Pankinjohtaja Kuntun huvila on hyvässä kunnossa lukuun ottamatta pikkuruostevaurioita katossa. Tätä huvilaa asuttaa nykyisin Severnajan työntekijät ja se lienee jaettu sitten ainakin 2 eri porukkaa, koska tonne yläkertaan menee nuo rautaportaat. Täällähän on monessakin talossa tapana, että samassa talossa voi asua useita perheitä ja yläkertaan sitten tehdään erilainen kulku kuin alakertaan. Pankinjohtajana Kuntun mieltä lienee ollut lähellä holvit ja komeata kivityötä on Kuntun kellari ja sen lisäksi myös Kuntun kiviaita. Kuntun perhe asusti Savo-Karjalan osakepankin talossa vanhan Vieretytien varrella. Tämä pankkirakennus paloi sotien aikana kivirakenteitaan myöden ja rakennettiin myöhemmin uudelleen. Siinä toimii edelleen pankki, mutta sen toinen kerros on muuttunut kivirakenteiseksi. Käkösenpäässä on myös jäljellä Kannaksen osuusliikkeen sivumyymälän perustukset ja kellari. Käkösenpään kansakoulu on kadonnut. Näillä kohdin sijaitsi aikanaan Käkösenpään kansakoulu. Ja sen kansakoulun todennäköisesti kivijalka on nyt tämä tyhjän vesialtaan muodossa. Tässä altaassa ei kyllä vesi pysy, mutta onpa löytynyt kivillä käyttöä. Ja kyseisen kansakoulu oikeaksi sijaintipaikaksi monet on veikannut tätä kivikkoryhmää, mikä tähän on koottu.
Joka tapauksessa kovin pitkällä ei olla siitä, missä tää kansakoulu on sijainnut. Akille ja siihen näyttää kukkiva kauniisti. Mennään katsomaan tänne hetken matkan päähän. Täällä on vielä kivijalka jäljellä tästä Käkösenpään osuusliikkeen haarakonttorista. Sivukonttorista, mikä lie. Ja päivää nyt ollaan sitä kaupassa. Tästä kaupasta ei kyllä osteta enää yhtään mitään. Kellari näyttäisi olevan vielä olemassa, mutta enpäs usko, että tuo kellarikaan sisältää muut kuin tyhjiä olutpurkkeja ja vettä. Kun lähdemme rantaa myöden kulkemaan, tulemme vanhalle ranskalaisen Paul Margeron tontille, jossa muistona on vielä kiviportaat rantaan. Samoin vanhoja kivimuureja on jäljellä. Hurrinojan ylittävä silta on kadonnut, mutta ojan kivimuurit ovat osin jäljellä. Tontilla oli aikanaan upeita rakennuksia, kuten näissä vanhoissa postikorteissa näkyy. Päätie, eli vanha Viertotie, on nykyisin eri tavoin nimetty. Rantaa seuraava tie on nimeltään Primorskaja Shosse, eli Koiviston valtatie, kun käytämme nykyisen Primorskin vanhaa nimeä. Termi Viertotie taas tarkoitti raskaaseen liikennöintiin valmistettua tietä. Ja alun perin Viertotie alkoi Koiviston suunnalta ja kääntyy nykyistä Lenina Uulitsaa eli Leninin katua kylän läpi. Pietaria kohti jatkoi Kuokkalantienä tunnettu väylä. Koko Zelenogorskin asemakaava noudattaa hämmästyttävän täydellisesti Terijoen vanhaa suomalaista tieverkkoa. Vuonna 1946 otetusta ilmakuvasta näkee, kuinka sota muutti keskikylää. Puutaloista suurin osa on kadonnut ja Viertotien varressa on säilyneenä lähes sama rakennuskanta kuin nykypäivänä. Kuvassa taaimmaisena ortodoksikirkko ilman kellotorniaan, sitten poliisiasema ja Nechajevin huvila eli niin kutsuttu Puolan kirkko. Selkeästi erottuu myös luterilainen kirkko ja sen puistokin on vielä Suomen aikaisessa asussaan. Sitten Savo-Karjalan osakepankin talo ilman kattoa. Pystyssä on tiiliseinät ja savupiiput. Kannaksen osuusliikkeen päämyymälä on korjattu, mutta ylimmän kerroksen uutta ikkunariviä ei ole vielä tehty. Sitä vastapäätä on Seppä Moukulaisen liiketalo, joka myös on säilynyt, mutta se tuhoutui sitten joskus myöhemmin. Kansallisosakepankin talo selvisi sodasta pienin vaurioin, kun taas Seilosen lihakauppa, joka vielä kuvassa on ilman kattoa. Ja vastapäisen torin rakennukset ovat ehjiä. Kun lopulta vertaamme vuoden 1946 ilmakuvaa vuoden 1928 kuvaan, huomaamme kuinka rakennuksista suurin osa on tuhoutunut. Nimien venäläistäminen alkoi kaupungin osalta 1948, jolloin perinteinen Terijoki-nimi muutettiin Zelenogorskiksi. Osa tien nimistä on käännetty suoraan venäjäksi, kuten Naberesna ja Uulitsa, rantakatu, jota pitkin pääsemme takaisin Viertotielle. Ja kohta oikealla on Hintselin taloista viimeinen. Heillä oli ennen talvisotaa täällä laaja tontti ja useita rakennuksia. Seuraavana vanhan poliisilaitoksen kulmaus, jossa on vielä toimiva putkikaivo. Näitä putkikaivoja oli Terijoella useita. Maavesi oli monin paikoin niin kovan paineen alla, että nämä arteesiset kaivot olivat helppo ja toimiva vedenottotapa. Vieläkin keväisin näkee, kuinka vesi nousee ylös maaperästä. Syvin Terijoen putkikaivoista lienee ollut varuskunnan kaivo, jolla oli syvyyttä 140 metriä. Niin sanottu vanha poliisilaitos sijaitsi talossa, joka oli ostettu Sinetulla Asenböre-nimiseltä tatarikauppialta. Täällä vanhan Viertotien varrella sijaitsi aikanaan suomalainen poliisiasema. Se oli Terijoen niin sanottu vanha poliisiasema, puurakenteinen talo, ja siinä muistaakseni aikaisemmin sijaitsi Imatjevin kauppa. Ja tämä kyseinen tatari
hyvinkin rikas mies ja kuuluisa tänä päivänäkin Suomessa, myi tämän talonsa sitten virkakäyttöön ja siihen tuli poliisiasema. Siitä on jäljellä tämä kellarirakennus ja sen lisäksi poliisiaseman vanha putkikaivo, joka edelleen nostaa vettä maasta. Tontin jälkeen oikealla avautuu venäläinen sotilashautausmaa, jonne on haudattu Terijoen taisteluissa kaatuneet venäläissotilaat. Tässä tekstissä kerrotaan, että tämä on omistettu niille, jotka kaatuivat Terijoella joulukuussa 1939. Koskee varmaan vaan venäläisiä, mutta yhtä hyvin voisi koskea myös suomalaisia sotilaita. Siinä on tää perusvenäläinen ikuinen tuli. Taitaa palaa kyllä muissakin maissa, mutta ja täällä sitten taas tässä kyltissä muistetaan kesäkuusta heinäkuuhun 1944 vuonna, eli jatkosodassa loppuvaiheessa kaatuneita. Tässä sitten on näiden kaatuneiden venäläissotilaiden joukkohauta. Mä oon aina ihaillut sitä, mitä täällä kunnioitetaan näitä sotaveteraaneja, mitä me ei Suomessa nyt alettu vasta viime vuosina tekemään. Ja nämä kukat, nämä on herättänyt musta aina ihmetystä, miten ne voi olla noin hienoja joka kerta, mutta se on kyllä selvinnyt, nämä nimittäin on muovia nämä kukat, mutta ihan näyttävän näköisiä. Lähellä on nyt Antinkadun kulmaus ja siinä edelleen kivitalo, jossa toimi Sorinin kotelotehdas ja Posehonovin kauppa. Yksi Posehonovin perheen jäsenistä, Boris, on haudattu Terijoen luterilaisen kirkon suomalaiseen sankarihautaan. Jatkamme Viertotietä ja Terijoen puron kohdalla on Siljanovskin suuri talo. Herra Siljanovskilla oli myös taloja ja yksi hänen taloistaan on säilynyt. Oikein isokokoinen ja komea puutalo heti tässä Terijoen vieressä. On harmillista vaan, kun nämä kaikki talot alkaa olla niin kasvillisuuden peittämiä tai puiden peitossa, että niitä on vaikea kuvata. Myöhemmin Suomen itsenäistyttyä talossa toimi kauppa. Terijoki edusti mun lapsuudessani vuolasta virtaa. Mä mamma ja papa jutuista kuunneltuna ajattelin aina, että se on joki. Ihan oikein semmonen iso joki. Ei. Terijoki on tämmönen puro. Se saa alkunsa Terijoen pohjoispuoleen soilta ja muodostaa muutaman lammen Kivenlavantien varrella. Seuraa tietä Savonkadulle asti, jossa se erkanee tiestä hieman. Nykyisen kahvila poliisin jälkeen on kaunis kivillä holvattu alitus Asemakadun kohdalla. Samoin rautatien alta se kulkee kiviholvi. Outoa, että nämä kiviholvit selvisivät sodasta, kun itse rautatiesilta, joka valmistui samaan aikaan uuden aseman kanssa, räjäytettiin useaan kertaan. Kuljettuaan Saanokkin rautakaupan taitse, Terijoen matka jatkuu Antinkadun risteykseen, jossa sen juoksua muutettiin keinotekoisesti tämän erikoisen rakennusprojektin takia. Tästä talon luurangosta piti tulla 13-kerroksinen kolossi, mutta rahat loppuivat kesken. Toinen tarina kertoo rakennuksen perustuksien pettäneen, jolloin se kallistui, joten tuo luuranko jäi edustamaan rakennuttajaansa. Nyt Terijoki sukeltaa niin sanottuun Terijoen laaksoon. Jossain täällä on varmasti vieläkin Terijoen varuskunnan sadevesiviemärin laskuputki. Hienoutune tässä viemärissä oli jopa sakokaivo, jolla estettiin kiintoaineen kulku Terijokeen. Asutusta tällä painanteella oli vähemmän, mutta alue on vaikeakulkuisuudestaan huolimatta kaunista. Ehkä juuri siksi se oli lasten suosittu leikkipaikka.
Lopuksi Terijoki sukeltaa Siljanouskin talon vierestä näkyviin, alittaa Vieretotien ja katoaa vanhan hotelli Puistolan vierestä metsään, jossa mutkitellen laskee mereen. Olisi vuorossa Terijoen metsästystä, nimittäin mä kadotin siellä äsken tuolla pikkupolulla. Se kääntyy rannasuuntaisesti ja sitähän ei sit ihan heti löytänyt, mutta nyt se löytyy. Täällähän se kulkee. Silloin kun mä vuonna 2011 ensimmäisen kerran saavuin tähän Terijoen tai Zelenõgorskin kaupunkiin ja mulle esiteltiin, että tässä on Terijoki. Mutta eikä ole. Mun isovanhemmat, mamma ja pappa, Uusilehto, Mikael ja Elsa. He kertoo mulle paljon tarinoita Terijoesta, millä kalastettiin. Ja totta onkin, tästä on jopa lohta pyydetty. Mutta mun käsitykseni oli aina, että Terijoki on ihan oikein joki, semmonen iso. Ei nyt ihan Mekongi tai mikään Niili, mutta vähintään Kokemäenjoen kokoinen. Mut ei. Jos mä olisin vähän nuorempi, niin mä hyppäisin tästä ylitte, mutta tässä jääs enää, niin mä viitti huvittaa teitä niin paljon, että mä hyppäisin naamalleni tonne. Vielä joitain vuosia sitten Puro laski vapaasti Suomenlahteen, mutta nyt se on suljettu hiekkarannan osalta 3 betoniputkeen. Täältä rannasta löytyy vieläkin kauniita taloja, jos nyt onkin aika vähän käsitellyt kovakouraisesti, mutta tyylikäs talo on ollut aikanaan. Meren puolelta tää näyttää tämmöseltä. Ikkunat ei sovi tyyliin ja pursuva uretaanivahto ei sekään kovin kaunis näkyä, mutta rakennus kumminkin on säilynyt. Peltikatto on jopa yllättävän hyvän näköinen. Hotelli Puistola oli Terijoen vanhin hotelli. Alkujaan nimeltään Bellevue. Se oli avattu jo vuonna 1874 J. Spennerin toimesta ja vuodesta 1907 sen omisti aksentti Timofejev, joka oli arvoltaan porvari. No täällä käytiin myös pikkuselkkaus, josta Terijoki-lehti kertoo 14. huhtikuuta 1907 numerossaan 30 seuraavaa. Bellevuun nyrkkitaistelu. Rahalla pääsee ihmisten pieksämisestä. Olemme saaneet nyt käsiimme hovioikeuden päätöksen ja siitä käy ilmi, että hovioikeus on tehtailija Korneffia ja mestari Bobudaa veloittanut Mikko Uotisen pahoinpitelystä 200 markalla kumpaakin, sitä paitsi tehtailija Korniev meluamisesta ja huutamisesta saa maksaa 50 markkaa ja Uotiselle kuluja 350 markkaa. Kuten siis tästä käy selville, pyyhkäistiin kihlakunnan oikeuden antama rangaistus 2 kuukautta vankeutta pois. Eipä tarjottu Korneffin edes tehneen haittaa poliisimiehille, koskapa sakko poliisin vastustamisesta poistettiin. Halpahintaista huvia tuli siis pieksäjille tästä jutusta. Saa siis tuhmaa talonpoikaa herra pieksää, kuten lahjoitusmaa aikoina, jos sattuu olemaan 200 markkaa liikoja rahoja taskussa. Uotinen kuuluu vetoavan asiassa senaattiin. Saa nähdä, painetaanko siellä sinetti yllä olevalle. Ehkäpä sielläkin ajatellaan, joka vitsaa säästää, se vihaa lastaan, tai tuumitaan. Kuta sitä kurittaa, se sitä rakastaa. No joo. Jutun kirjoittaja saattoi olla vaikka Uotinen itse, sillä hän työskenteli myös tämän lehden päätoimittajana. Mutta tulevaisuus tosiaan näytti tien. Kun Uotinen nousi päättävään virkaan Terijoella,
Hän 1912 kieltäytyi esittelemästä Timofejevin Bellevue-ravintolan anniskelulupahakemusta kunnalle sillä seuraamuksella, että hänet tuomittiin Pietariin Krestin vankilaan 8 kuukauden ajaksi. Tämä sanottu vankila toimii muuten Pietarissa edelleen, mutta tämä tapahtuma itsessään katkeroitti Uotista niin, että kansalaissodan päättyessä, kun hänet nimitettiin Terijoen virkaa tekeväksi poliisipäälliköksi, niin hän suoritti eräänlaisen etnisen puhdistuksen alueen komendantin everstiluutnantti Elfengrenin kanssa. 100–200 venäläistä teloitettiin, muiden muassa ravintoloitsija Timofejev. Punakaartilaisia teloitettiin myös, mutta suuri osa näistä venäläisistä ei ollut missään tekemisissä bolseviikkien kanssa. Toiminta loppui vasta, kun Viipurin komendantti, kapteeni K.N. Rantakari saapui paikalle ja erotti Uotosen toimistaan. Uotinen kuoli melko nuorena, 46-vuotiaana 1931. Ja takaisin Puistolaan. Se toimi sotiin asti ravintolana ja vuodesta 1960 vuoteen 1980 iltakouluna. Valitettavasti se paloi vuonna 2008 ja purettiin 2013. Siinä on muuten kaivo, ei kannata pudota sinne. Ennen Puistolaa kääntyi vanha Louhikatu, josta pääsee lenkillä 3 vanhan talon luo. Toisella puolella on Ustinovin ja Kontratievin talot, toisella puolella lenkkiä taiteilija Levinin upea hirsitalo. Ikävä kyllä, talo paloi 2014. Mennäänpä varovasti yli. Eikä hajoa. Moni vanha teriokelaistalo on kärsinyt saman kohtalon kuin tämä taiteilija Levinin talo. Monimuotoinen hieno hirsirakennus. Ja tää paloi 2014 heinäkuussa. Syytä ei tiedä. Sähköä täällä ei nyt varmaan ollut, että voisiko joku ollut oluella tai jotain vastaavaa. Näin täältä on mennyt monta upeata taloa. Toisaalta Suomessa nämä samat upeat talot jyrätään ja tehdään päälle Lidli tai S-Market tai parkkipaikka tai semmonen tornimallinen, mikä tämä on, huoltoasema. Nyt olemme päässeet jo Mikonkadulle, nykyiselle Teatralna ja Uulitsalle, jossa ensimmäisenä sodasta säilyneenä rakennuksena näemme vasemmalla tohtori Zimmermannin talon. Tohtori Zimmermannin talo on erittäin hienossa kunnossa edelleen. Sitä on jopa jonkin verran maalattu ja korjailtu. Kattopellit pitäisi vaihtaa ja julkisivu kaipaa vielä vähän maalia, mutta yksi parhaiten säilyneitä. Puutalo kuului Pitkäjärven keuhkoparantolan ylilääkärille Edgar Karlovich Zimmermannille, joka toimi myös Terijoen aluelääkärinä. Oikealla näkyy Myserin kesäkoti, jossa oli 25 huonetta. Sen nimi muuttui myöhemmin Eliteksi. Vuoden 1938 mainoksessa kerrotaan, että Elite on avoinna 20. päivästä kesäkuuta 25. elokuuta. Siellä oli 26 huonetta ja 45 vuodepaikkaa. Rakennuksessa oli sähkövalo, yhteinen olohuone, lounge, pieno, radio, levysoitin, keskuslämmitys, kylpyhuone, WC ja sauna. Sijainti 100 metrin päässä rannasta, mahdollisti helpon käynnin kalaan. Siellä oli myös tenniskenttä. Talo myytiin hiljattain 2012 yksityiselle, joka on sitoutunut sen korjaamiseen, mutta ainoa näkyvä asia, jonka ostaja on aikaiseksi saanut, on peltiaita huonokuntoisen talon ympärillä. Tämä vihreä aidan takana on sijainnut ja sijaitseekin Myserin vanha täyshoitola-rakennus. Aikanaan hieno rakennus, koko tämä puistoalue tuonne rantaan asti kuului heidän täyshoitolan puutarhaan. Ja nyt se on sitten joku ostanut ja kuulemma remontoi.
Viimeisen 3 vuoden aikana tähän on noussut tää vihreä peltiaita ympärillä ja se on kaikki mitä siinä remontissa on tapahtunut. Et todennäköisesti tää palaa seuraavaksi tää rakennus ja sit siihen tehdään jotain muuta. Hetken päästä kääntyy oikealle vanha palokunnan puisto, joka on kaupungin puistona edelleen. Sen läheisyydessä on lasten leikkipaikkoja sekä erilaisia patsaita, kuten puiston päädyssä oleva silinterihattuinen taiteilija Vitsinin patsas. Tämä vanha palokunnan puisto on muotoutunut nykyisin kaupungin puistoksi. Käyttötarkoitus on säilynyt, ulkonäkö ehkä vähän muuttunut. Tää kaveri tietäisi enemmän, mutta se on kovin hiljainen. Hyvä. Puistoa pitkin pääsemme Terijoen vanhalle uimarannalle, joka sekin on käytössä. Muutama kyltti varoittaa likaisesta vedestä ja hiekka on kadonnut valtavasti Pietarin patotien rakentamiseen. Rannassa ei enää ole sellaisia rakenteita kuin Kelkkamäki ja suuret puiset uimakoppirivistät. Mutta sinne on rakennettu Terijoki Yacht Clubin rakennukset. Kevyesti nykyinen Pursiseuran rakennus jäljittelee vanhaa venäläistä esikuvaansa, joka paloi 1920-luvun alussa. Nykyisen rakennuksen tornissa on kyllä jotain samaa kuin vanhassakin ja aallonmurtaja on alkuperäinen, tosin hiukan paranneltu. Puiston lähellä on myös mielenkiintoinen automuseo, jossa on huomattava kokoelma venäläisiä moottoripyöriä sekä autoja. Mahtuu mukaan ihan läntistäkin kalustoa. Ja nyt lähdemme nousemaan kohti Keskikylän taajamaa ja oikealla onkin Terijoen mahtava ortodoksi kirkko, joka valmistui 1915. Suuri valkoinen tiilirakennus noudattaa venäläis-bysanttista tyyliä. Sen kellotorni kohoaa 49 metrin korkeuteen. Talvisodan vetäytymisvaiheessa kirkon torni tuhoutui ja siitä on 2 tarinaa. Joko suomalaiset räjäyttivät sen, koska se oli kuulemma liian hyvä tulenjohtopaikka venäläisille, tai Kronstadin linnoituksen tykinammus osui siihen. Sodan jälkeen kellotorninsa menettänyt kirkko toimi elintarvikevarastona ja se oli tarkoitus purkaa 70-luvulla. Onneksi Moskovan olympialaisten aikaan sitä alettiin kunnostaa ja sen tornirakenteetkin uusittiin. Kirkko oli aikanaan Suomen suurin ortodoksikirkko ja erittäin kaunis vierailukohde tänä päivänäkin. Itse onnistuin jopa pääsemään sen kellotorniin seuraamaan kellon soittoa, joka on melkoinen taiteenlaji sekin. Maisemat tornista katsoen ovat varsin suuresti muuttuneet. Ennen niin avara Terijoen kylä on metsittynyt varsin voimakkaasti. Ortodoksikirkon vieressä kulkeva Klubnaja Uulitsa on viime aikoina muuttanut nimensä takaisin vanhaksi kirkkokaduksi, Tserkovnaja Uulitsaksi. Kirkon vieressä on kaunis puisto, jossa on jäljellä nimismies Blumin talo. Ja jos on ylimääräistä rahaa ja tekemisen tarvetta, niin siinä olisi nimismies Blumin asunto myynnissä tällä hetkellä. Ei muuta kuin rahat pöytään ja ostamaan. Töitä saattaa pikkasen olla. Blum oli pidetty poliisimies, joka opasti paikallispoliisin vieraanvaraiseksi toimijaksi. Terijokihan oli turismista elävä kylä. Puistossa on esillä venäläistä taidetta, josta suosikkini on tyttö ja kala suihkulähde. Lähellä on myös onnellisuuden puu, Derevo Chastia, johon nuoret kiinnittävät rakkauslukkoja.
Nyt kuljemme hivenen vasemmalle Lenina Ulitsan alkuun, jossa on poliisilaitos. Se rakennettiin suomalaisten toimesta 1930 poliisilaitokseksi ja toimii sellaisena edelleen. Kerran kun kuvasin sitä, tuli nuori nahkatakkiin pukeutunut ystävällinen poliisimies kysymään kuka olen ja mitä teen. Pääsin jopa sisälle rakennukseen ja onneksi uloskin, mutta kuvaaminen kiellettiin. Ulkoasua sentään ehdin hivenen kuvata. Rakennus on edelleen alkuperäisessä asussaan ja alkuperäisessä käytössään poliisiasemana. Sen pohjapiirustuksesta näemme hauskana yksityiskohtana alakerran Spree-kellarin, johon talletettiin takavarikkopirto. Seuraavana myös vasemmalla puolen Lenina on lasten kirjasto. Venäläiset käyttävät paljon rahaa lasten viihtyvyyteen ja monenlaisiin patsaisiin. Pihalla onkin tietysti muurahaispatsas, joka lukee kirjaa. Vanhasta Puolan kirkosta on jäljellä joko tuo kiviaita tai sitten se on tontin reunuskivet, missä oli aita. Ja se on niin pitkä, että siinä varmaan oli se aita. Alkujaan kauppias Netsajevin huvila ostettiin 1924 osin itsensä Vatikaanin rahoittamana seurakunnalle. Sisällä talossa oli vaatimaton yhden huoneen käsittävä jumalanpalvelustila, ja rakennus selviytyi sodista ja siitä tuli osa nuorten pioneeritoimintaa. Myöhemmin siinä aloitti toimintansa apteekki ja 1970-luvun alussa se paloi ja purettiin. Ja tämän jälkeen saavumme luterilaiselle kirkolle. Tämän kirkon suunnitteli Suomen kuuluisin kirkkoarkkitehti Josef Stenback. Kirkko lienee omien isovanhempienikin vihkikirkko. Terijoen kirkko valmistui 1908. Samaan aikaan Terijoki irtosi Kivennavasta omaksi kunnakseen, Terijoen kunnaksi. Ja kirkon ensimmäinen kirkkoherra oli pastori Toivo Brummer. Tässä kirkossa on vihitty muun muassa minun isovanhempani todennäköisesti. Ja kirkko kärsi sitten sodan aikaa aika lailla menetyksiä. Kirkon torni räjäytettiin, ehkä ammuttiin tykillä alas, koska tästä löytyy 2 valokuvaa, jossa venäläiset siviilit ovat saapuneet takaisin alueelle. Ja näistä toisessa kuvassa näkyy, että siviilien saavuttua kirkon torniin oli ammuttu vielä, joten ehkä se oli ollut tapa purkaa torni. Saattoi myös olla kosto siitä, että suomalaiset räjäytti Venäjän kirkon, eli tästä ortodoksikirkosta tornin pois. No, sotien jälkeen, tai palataan sen verran, että suomalaiset perusti myös tähän kirkon pihalle sotilashautausmaan, johon haudattiin yli 70 kaatunutta teriokalaissotilasta. Mutta sodat päättyi aikanaan, niin kuin sodat päättyy onneksi. Ja venäläiset teki tästä kirkosta sitten elokuvateatterin nimeltä Pobjeda, eli voitto. Se oli toisaalta tämän kirkon onni ja siunaus se elokuvateatterin vaihe, sillä se piti tämän kirkon hengissä. Tämä ei palanut, tätä ei vandalisoitu, tämä toimi elokuvateatterina, kunnes vuonna 1990 kirkon torni rakennettiin uudelleen suomalaisrahoituksella. Ja nyt tänä päivänä tämä kirkko toimii taas kirkkona. Täällä pidetään jumalanpalvelukset. Sen lisäksi täällä on myös kirkkokonsertteja. Ja jos tänne päin tulette, kannattaa selvittää, koska sellainen on. Täällä vierailee Pietarista ja muualta hyvin ammattitaitoista soittajaa.
Kirkkopuistosta löytyy 2 muistokiveä. Toinen on suomalaisten sinne asentama. Ja toinen taas venäläisten asentama, jossa lukee teksti: eläkää sovussa toinen toistenne kanssa. Viisaita sanoja. Sivumennen sanottuna, jos on hätä, niin kannattaa poiketa kirkon viereisessä tualetissa. Se on siisti ja edullinen vaihtoehto, jossa WC-pumakun saa maksua vastaan. Lähes vastapäätä Pellervon katua on aiemmin mainittu Savo-Karjalan osakepankki, jota johti Einar Kunttu. Ja kohta tämän jälkeen saavumme Mäyräkoira-patsaalle. Täällä on Zelenogorsk-päivän aikaan melkoinen näytös, kun arvioidaan hauskinta mäyräkoiraa. Sekä koirat että omistajat ovat pukeutuneet juhlaan ja meno on hauskaa. Ja vastapäätä on lasten leikkipuisto. Lapsiin tosiaan sijoitetaan täällä todella paljon. Ja heti sen jälkeen Vanhakannaksen osuusliikkeen päämyymälä. Se rakennettiin 1933 ja sen suunnitteli arkkitehti Erkki Huttunen. Sille oli omat leipomonsa ja se oli paikkakunnan suurin kauppa. Suomalaisten vallatessa Terijoen jatkosodan alkuvaiheessa rakennus sitten paloi pahoin. Sodan jälkeen venäläiset korjasivat sen, mutta sen ulkoasu muuttui ja funkkistyyli katosi. Yläkertaan tuli uusi ikkunarivi ja nyt siinä toimii alakerrassa nykyään elintarvike- ja sähkötarvikekaupat. Sen liiketilat sisältäkin ovat hivenen muuttuneet. Nyt on oikealla vanha Kansallisosakepankin talo. Talo on todennäköisesti rakennettu 1905–1907. Sen arkkitehtinä toimi Fridtjof Mieritz ja rakennuttajana kauppias Nikolai Fjodorovich Krupennikov. 1916 Krupennikov myi rakennuksen kauppias Robert Kaasiselle, joka taas vuokrasi rakennuksen alakerran Kansallisosakepankille. Nykyisin pankin tilalla on ruokakauppa. Alkuperäinen pääovi kulmassa on muurattu umpeen. Edessä on seuraavaksi Seilosen lihakauppa. Se on säilyttänyt alkuperäisen asunsa melko hyvin ja siinä toimii nyt kemiallinen pesula. Sitä vastapäätä oli Suomen aikaan Terijoen tori. Vielä sotien jälkeenkin tori oli hetken aikaa paikallaan, kunnes sen toiminta siirrettiin radan toisella puolen Rällälään. Vielä ennen rautatien alikulkua on Saanoffin rautakauppa, jossa toimii nykyisin kodin sisustukseen suuntautunut kauppa. Olemme nyt edenneet rautatiesillalle, joka oli aikanaan varsin kuvattu aihe. Se esitti kylän tulvatilanteen selkeästi ja sotien aikaan se räjäytettiin vuoroon suomalaisten ja neuvostoliittolaisten toimesta. Sillan kiviset tukirakenteet lienevät alkuperäiset, muutoin silta on rakennettu uudelleen, mutta se on edelleen niin matala, ettei korkeilla busseilla ole mahdollista ajaa sen alta.
Mutta kun me nyt olemme päässeet sillan alta, tulemme alueelle, jota kutsuttiin Rälläläksi. Rällälä-nimi on mieluinen minulle. Se kuvaa rentoa, ehkä hivenen livotontakin seutua. Tosin alueen kansakoulun opettajat pyrkivät myöhemmin sivistämään nimen Koivikoksi. Kaunis nimi sekin. Mutta vanhoissa valokuvissa on pappani selkeästi Rällälän miehiä. No totta puhuen mielestäni paras teoria nimestä on, että se tulee ruotsin kielen radan rakentajaa tarkoittavasta sanasta rallare. Alueella asui runsaasti rautatieläisiä, kuten isoisäni perhe. Radan jälkeen oikealle kääntyy soratie, jota kutsuttiin Galkinin pätkäksi. Sen varrella oli Terijoen ensimmäinen vuonna 1970 valmistunut arkkitehti Karl Albert Edelfeltin piirtämä rautatieasema. Kaunis puurakenteinen asema, jossa sijaitsi myös Suomen tulli. Asemalle rakennettiin myös niin kutsuttu Kuropatkinin paviljonki, sillä hänen ylhäisyytensä Venäjän sotaministeri ei halunnut jonottaa rahvaan joukossa. Uuden aseman valmistuttua näissä tiloissa toimi aliupseerikoulu, lopulta rakennus tuhoutui sodassa. Nyt siitä on jäljellä vain kasaperustuksen kiviä. Päinvastaisessa suunnassa on uusi asema, joka valmistui 1917 juuri ennen maamme itsenäistymistä. Sen suunnitteli arkkitehti Bruno Granholm. Koska liikenne Terijoelle oli ollut sangen vilkasta, tuli myös asemasta suuri ja komea. Tosin sen ennen niin suuret matkustajamäärät romahtivat Suomen itsenäistyttyä ja rajan sulkeuduttua. Pietarilaisten kesävieraiden tulo Terijoelle oli päättynyt. Vuoden 1936 liikenne oli enää viidennes vuoden 1916 tasosta. Tämä oli Terijoen elinkeinoelämälle lähes katastrofi. Onneksi myöhemmin saatiin markkinoitua Terijoen matkailua myös Sisä-Suomeen. Suomalaiset räjäyttivät aseman keskiosan vetäytyessään ja välirauhan aikaan neuvostoliittolaiset aloittivat sen korjaamisen, mutta valmista ei saatu aikaan, koska sota palasi alueelle. Jatkosodan aikaan suomalaisetkaan eivät korjaustyöhön ryhtyneet, sillä rintamalinja Rajajoen ja Valkeasaaren luona oli niin lähellä, ettei edes siviiliasukkaita päästetty Terijoelle takaisin. Sodissa tuhoituivat lähes kokonaan keskiosassa sijainnut asemahalli sekä läntinen siipirakennus. Niinpä aseman virkaa toimitti sodan jälkeen ensin tuholta säästynyt itäinen osa rakennusta. 1950-luvulla asema rakennettiin lähes kokonaan uudelleen arkkitehti Gretšannikovin piirustusten mukaan. Aseman tunnusmerkiksi nousi sen uuden keskiosan suuri kaarihalli. Asemarakennuksen muoto on sentään vielä tunnistettavissa. Asemalaitureita yhdistävä tunneli on myös suomalaisten ajalta peräisin. Papastakin löytyy muutama kuva tässä aseman ympäristössä. Kansalaissodan aikana asemalla piti majaansa kuuluisa punapäällikkö Kaljunen, raaka mies, joka ampui valkoisten lisäksi omiaankin. Kaljunen oli aikalaisekseen melko pitkä, yli 175 senttinen. Pappa kuvaili häntä kertomalla hänen olleen pitkä kommea mies valkoisessa turkislakis ja hän oli niin tarkka pistoolampuja, jot ampui kaljapullo suust sisään. Kansalaissodan loppuvaiheessa koko asema oli vaarassa tuhoutua. Tästä Karjala-lehti kirjoitti sunnuntain numerossaan toukokuun 26. päivä 1918 seuraavaa. Punikit aikoneet räjäyttää ilmaan Terijoen aseman. Jollei sitä olisi estetty, olisi koko Terijoen kyläkunta tuhoutunut. Sanomalehdet ovat jo kertoneet, että punaiset olivat viimeiseksi pahaksi työkseen yrittäneet räjäyttää Terijoen komean rautatieaseman ilmaan. Aseman, joka juuri tämän vuoden alussa valmistui ja joka on tullut valtiolle maksamaan useita miljoonia markkoja. Tämä räjähdysyritys tuli kuitenkin estetyksi sen kautta, että asemamies Nihtilä henkensä uhalla katkaisi palamassa olleen sytytyslangan aivan viime hetkessä.
Täten tuli estetyksi uhkauksiltaan vallan hirmuinen räjähdys. Aseman miinoitus oli nimittäin niin voimakas, että sen seurauksena olisi mennyt kaikki maan päällinen omaisuus 8 kilometrin alalta. Siis koko Terijoen kyläkunta, kaikki ne monine kalliine laitoksineen ja omaisuuksineen. Räjähdysaineena oli aseman miinoituksessa käytetty niin kutsuttua räjähdysgelatiini-nimistä räjähdysainetta, joka voimaansa nähden on dynamiittiakin paljon voimakkaampaa. Tätä hirveää ainetta oli käytetty miinoitukseen 1500 kiloa ja vastaa se räjähdystehossa 60 vaunulastillista dynamiittia laskettuna vaunua kohti 10 000 kiloa. No juu, se oli lehtikirjoitus. Uhka oli varmasti aseman kannalta merkittävä, mutta hivenen liioittelevalta se kirjoitus silti kuulostaa. Mainittu räjähdysgelatiini on nitroselluloosan ja nitroglyseriinin seos, mutta 8 kilometrin alue kuulostaa isolta. Kansalaissodan ajalta löytyy myös etsivän keskuspoliisin merkintä Kaljusen toimista, jossa myös isoisäni isä oli mainittu. Ja kirjoittaa seuraavaa. Kiuru Antti Antinpoika asemamies kertoo. Kun todistaja kapinan aikana ensimmäisenä päivänä oli tullut asemalle, oli hän nähnyt, kun Kaljunen toi toisen luokan ravintolan puolelta Raivolan aseman sähköttäjä Laitisen, asetti heidät pakaasihuoneen seinää vasten ja ampui molemmat, joiden ruumiit todistaja sitten Kaljusen käskystä Hännisen, Pavlovin sekä vielä erään miehen kanssa kantoivat pikatavaramakasiiniin. Tässä on erikoista, että papan isä pöytäkirjassa mainittu Ivan Paulov pidettiin asemalla. Hän sentään oli poliisi, mutta vanhassa kuvassa Ivanilla näkyy tumma käsivarsinauha. Kuvan ottohetki ei ole tiedossa. Ivanin kasvoista voi kuitenkin päätellä ikää jo olevan ja mustavalkokuvasta on vaikea päätellä nauhan väriä. Kuitenkaan häntä ei tuomittu kansalaissodan jälkeen. Ainakaan sellaisesta ei puhetta ollut ja kuolinvuotena on kirjattu 1920. Ivanin toinen poika, papan isoveli nimeltään George, eli tuttavallisesti Yrjö, liittyi Punakaartiin ja valkoisten voiton häämöttäessä pakeni Neuvostoliittoon, jossa lopulta liittyi Puna-armeijaan ja kohosi luutnantiksi asti. Sitten tuli 1930-luku ja Stalinin puhdistukset, jolloin Yrjökin ammuttiin. Pappa kertoi, kuinka yöllä oli rajan takaa tullut mies, joka oli asiasta heille kertonut. Mamman tarinoissa hänen isänsä vietiin punaisten toimesta junavaunuun. Tarkoitus oli myöhemmin ampua kauppias eli kapitalisti, mutta oman kylän miehet päästivät villen pakoon. Nykyisen rautatieaseman edustalla on Selenogorskin suurin kauppa Okei, jossa muuten kannattaa vierailla, jos sattuu Terijoella aikaa viettämään. Yläkerrasta löytyy Evraasia ketjuravintola, jossa on hyvä ruoka ja edullinen hinta, ja ruokaa tosiaan moneen makuun. Talvisodan historiaa Terijoella edustaa Kullervon kadun vieressä oleva jo mainittu Kuusisen palatsina tunnettu rakennus, joka tunnetaan paikallisten keskuudessa Mannerheim Datsana. Oikeampi nimi lienee Novikovin huvila. Sillä 1920-luvulla Ivan Novikov-niminen tsaarin kuvernementtisihteeri rakennutti tämän kauniin kivirakennuksen ja sen puiston kaksine suihkulehteineen. Sen pihalla oli myös ympärivuotinen kasvihuone lämpökeskuksineen, jossa kasvatettiin kukkia herrasväen tarpeisiin. Ja tietysti palvelusväen rakennus. Ivanin jälkeen rakennuksen omistivat myöhemmin Ivan Martinovits Lasman, tämän jälkeen tamperelainen apteekkari Uno Hagberg. Näiden jälkeen rakennukseen sijoittui Kannaksen rajavartioston esikunta ja lopuksi ensimmäisen jääkäripataljonan upseerikerho. Kun Stalin talvisodan alussa perusti Suomen kansanhallitukseksi kutsumansa varjohallituksen, sai tämä Suomessa nimen Terijoen tai Kuusisen hallitus. Otto Ville Kuusinen asui itse Ainolaksi kutsutussa hotellirakennuksessa,
jonka taas aikanaan rakennutti Nikolai Markovits. Myöhemmin Aino Granlund piti rakennuksessa hotellia, mistä se sai nimekseen Ainola. Itse Terijoen hallitus kokoontui Novikovan datsalla vain muutaman kerran, kunnes Stalin totesi sen hyödyttömäksi tarkoitusperilleen. Myös itse Mannerheim on vierailut täällä jatkosodan aikaan. 1990-luvulla rakennuksen omistanut Leningrad kustantamo, joka piti siinä henkilökuntansa lasten kesäpaikkaa, meni konkurssiin. Näin koko rakennus lähes tuhottiin. Erilaiset ryyppyporukat pitivät siinä majaansa, ja kun vierailimme siinä 2011 ensimmäistä kertaa, oli se kyllä kaameassa kunnossa. Lopulta se myytiin yksityishenkilölle ja sen restaurointi on alkanut. Ympärysmuuri on uusittu ja uusi piharakennus tehty. Ilmeisesti se tulee taas käyttöön yksityisenä datsana. Terijoen kasarmialueen muodostama kolmio on edelleen samalla katukaavalla kuin 1930-luvulla. Terijoella vaikutti ensimmäinen jääkäripataljoona, jonka kasarmialuetta alettiin rakentaa 1920-luvulla. Säästösyistä osa kasarmirakennuksista purettiin Inon räjäytetyltä linnoitusalueelta ja tuotiin Terijoelle. Tarinan mukaan Hirsien lomassa saapuivat alkuperäiset täit ja luteetkin. Yksikerroksiset, matalat, pitkän suorakaiteen muotoiset kasarmit rakennettiin harjoituskentän laidoille. Kasarmeissa oli kentän puoleisella sivulla koko rakennuksen mittainen käytävä järjestäytymistä varten ja toisella puolella 2 ryhmän tuvat tiilisinä lämmitysuuneineen. Myös komppanian vääpeli asui kasarmissa ja hänen asuntonsa oli rakennettu siiveksi kasarmin keskikohdalle kentän puoleiselle sivulle. Sairaalalla, komendantilla ja leipomolla oli omat rakennuksensa. Tietysti myös sotilaskoti ja voimalaitos vesitorneineen. Vuonna 1938 Keskikylän kasarmialueen lähelle rakennettiin Terijoen sairaala, sotilassairaala, jota suunnitteli peräti 3 arkkitehtiä. Tämä sairaala selvisi sodasta lähes vahingoittumattomana ja myöhemmin Neuvostoliiton aikaan siihen rakennettiin 2 lisäsiipeä. Se toimii tänäkin päivänä Zelenogorskin terveyskeskuksena. Tässä näkyy nyt sitten kasarmialueelle rakennettu nykyinen oikeustalo, tarkkaan vartioitu paikka, jonka piha-alueelta minut on pari kertaa ajattu pois. Sitten tulee rautakauppa Vimos, se on venäläinen rautakauppaketju. Lisää rakennusliikkeitä. Olemme nyt kasarmin päävartion alueella. Ja sitten saavumme tänne yksityisasutuksen puolelle. Jos sanotaan, että vuosisadan alussa, siis 1900-luvun alussa, rakennuskanta oli tyylikästä ja hienoa, niin samaa kaavaa mennään edelleen. Tänne rakentaa pietarilaiset rikkaat ihmiset itselleen melkoisia palatseja. Ja jos näitäkin katsoo pihalampineen, useine rakennuksineen, niin kyllä tyylikästä jälkeä on tehty. Ja tähän venäläiseen rakennuskulttuuriin kuuluu yksityisyyden varjelu melko korkeilla aidoilla tai muureilla, miksi noita sanoo. Hyttysten lisäksi täältä kasarmialueelta löytyy vielä näitä kasarmien kivijalkoja. Osa näistä on uudelleen käytetty rakennusten perustuksen. Näiden päälle on rakennettu siis uusia venäläisiä taloja. Kyllä täällä ihan näitä vanhoja vielä on. Nämähän poltettiin jo talvisodan alkaessa, niin suomalaiset pisti palamaan. Ei sunkaan kukaan vihollisella valmista majoituspaikkaa. Sinänsä nämä kasarmit oli historiallisia jo siihen aikaan, koska ne oli tuotu Inon linnoituksesta, minkä
suomalaiset räjäytti ja kato kun on veljeksiä, ei anteeksi sisaruksia kimpus. Suomalaiset räjäytti ja kerrotaan tarinaa, että näiden kasarmihirsien mukana Inon linnoituksesta tuli myös luteet ja täit. Kaikki oli mukana, kun nämä tänne tuotiin. Ja tästä kun katsoo, niin tuolta tulee sokkeli, kääntyy tänne ja tonne ja tonne. Eli tässä on yhden kasarmi sisään tulo ollut tossa. Tässä on sitten jonkinnäköinen eteinen ja itse kasarmirakennus kulkee tuossa noin. Kasarmeista ei juuri mitään ole jäljellä, mutta hautausmaiden läheltä Mansikkamäeltä löytyy jääkäripataljoonan vanhojen ampumaratojen betoniset näyttösuojat. Venäläiset etenivät talvisodassa tätä kautta Terijoelle. Ensimmäinen jääkäripataljoona kävi ampumaharjoituksessa täällä Mansikkamäellä. Täällä on jäljellä vielä ampumaratojen näyttösuojia. Tässä esimerkkinä yksi. Betonirakenteet on jäljellä. Aika paljon tää on täyttynyt. Ja sitä en tiedä mitä täällä on sitten tehty, mutta peräseinää vasten on ammuttu. Siinä on luodin iskemiä aikamoinen määrä. Ja täältä Mansikkamäeltä ja näiden ampumaratojen nurkilta venäläisten hyökkäys talvisodassa tuli sitten Terijoelle. Ei ne tullut rantaa pitkin. Ne tuli radan tältä puolelta ja tätä kautta. Ja sitten kun näitä kukkuloita hikipäissä kiipeää ylös ja alas, niin löytyyhän täältä toinenkin näyttösuoja. Aika hieno, hieno. Siis kuitenkin palahistoriaa se on tämäkin. Sotilaiden odotuspaikka, linnunpesä, olutlaatikko. Mitään suomalaista täällä ei oo. Terijoen keskikylän lähellä oli 3 hautausmaata, jotka kaikki sijaitsivat Kivenavantien varressa. Niin sanottu vanha hautausmaa on tuhoutunut lähes kokonaan. Vain muutama pala hautakiveä ja muutama auki kaivettu hauta on jäljellä. Tässä samassa paikassa kun nytkin oli Terijoella ortodoksinen hautausmaa ja niin kutsuttu Terijoen uusi hautausmaa, jotka sitten kaikkien aikojen ryskeessä yhdistyivät. Hautoja täältä ei juurikaan enää löydy vanhoja, koska 50-luvulla venäläiset jyräsi ne kaikki. Sieltä poimittiin hautakivetkin vielä katukiviksi. Ja jonkin verran niitä hautakiviä on sitten löytynytkin. Ainakaan meidän suvun kiveä ei ole löytynyt, vaikka sitä on etsitty. Mutta tuo hautausmaa iso vahtimies, mikä sit olikaan, antoi mulle luvan mennä tonne hautausmaalle etsimään mun äidin hautaa. Maria Porkka kautta Toffer. Hautaa tuskin löytyy, mutta jos edes samaan paikkaan pääsis, niin hyvä. On tää vähän erilainen hautausmaa kuin nämä meidän omat. Päästäänkö tästä kulkemaan läpi? Eiköhän, anteeksi vaan jos mä tallailen täällä.
Äkkipäätään luulisin, että haudan löytäminen on helppoa, mutta jos vielä on kartta ja kaikki, mutta ei se kyllä tunnu olevan. Ja Oleg tuossa sanoi, että vainajien kanssa on tapana ottaa ryyppy. Mä en tiedä, miten isoäiti ja äiti, olikohan ryyppy naisia, mutta jos nyt sit Maria alettais jossain, niin sinulle. Hyttynen koitti tulla. Ja ihan kotimaista koskenkorvaa. Ja kuten kerrottu, niin venäläiset teki näistä kivistä aika paljon katujen reunakiviä. Ja näitähän on sitten poimittu takaisin tänne. Tässä on ne mitä löytyi aikanaan. Leo, Viktor, Raikonen, Trube ja mitä ketä kaikki. Tämä iso kivi sitten taas on ihan alkuperäinen täällä. Tää on ei kutsuttu hukkuneiden kalastajien muistomerkki. Mestari, Vaara ja Väistyy, nyt kaikki on niin tyyntä vain. Elikkä 3 Nokkosen perheestä Mikko, Toivo, Uuno ja Antti Iukkanen ja Petteri Hiiri hukkuivat tolloin vuonna 1936 syysmyrskys. Sanotaan vielä, että alunperin nimet olivat hakatut kiveen. Osa kivestä on tuhoutunut. Laatan sodan jälkeen asettivat Selänökorskin hallinto, Suomen Neuvostoliiton ystävyysseura ja Teri-säätiö. Vanhat terijokelaiset kertovat usein muistelmissaan, kuinka Kronstadin tykkien jyly kuului Terijoelle ja valoinheittimet valaisivat yötä. Todellisuudessa nämä öiset näytökset tulivat 2 keinosaarelta, Obrushevilta ja Totlebenistä. Nämä 2 saarta rakennettiin osaksi Venäjän meripuolustusta tsaari Nikolai II aikana. Rakentaminen sinänsä oli melko helppoa veden syvyyden ollessa 2 metrin luokkaa. Ja kun venäläisten sotalaivaston pito oli epäonnista ja kärsi rahapulasta, he romuttivat muun muassa panssariristeilijä Rurikin, josta puretut 8-tuumaiset tykkitornit asennettiin Obrusheville ja 10-tuumaiset Totlebenille. Näillä tykeillä ampui helposti granaatin 15 kilometrin päässä olevalle Terijoelle. Molemmat saaret ovat lähes kilometrin pituisia, nauhamaisia, noin 60 metriä leveitä saarilinnoituksia. Maanpäällinen osa oli katettu lähes kokonaan tykeen ja valonheittimin. Betonikatteen alla olivat betoniset käytävä- ja majoitustilat. Vuonna 1910 esimerkiksi linnake Obrushevissa oli 10 254 millin ja 6 280 millin, 10 152 millin ja 420 millin tykkiä. 1921 syntyi Kronstadissa ja sen saarilla kapina bolsevikkihallintoa vastaan. Noin 6500 pakolaista saapui jäiden yli Terijoelle. Kyseessä oli valtava pakolaisaalto, joka hetkeksi lähes kaksinkertaisti Terijoen väkimäärän. Näistä pakolaisista tosin vain 1600 jäi Suomeen asumaan. Osa lopuista muutti Eurooppaan, osa palasi Neuvostoliittoon, joka oli ilmoittanut aremahduksesta. Kyseinen aremahdus tosin osoittautui lopulta julmaksi pilaksi. Lopputuloksen arvaatte. 60-luvulla Neuvostoliitto romutti näiden saarten varustukset. Lähes kaikki metallitykit mukaan lukien vietiin sulattoon. Varastelu tuhosi betonia lukuun ottamatta loput. Tänä päivänä Totlebenin saari on hieman paremmassa kunnossa kuin Obrushev. Totleben eroittuu selkeästi katsottaessa kohti Siestarjokea, kun taas Obrushevin pusikoitunut olemus jää piiloon Kronstadin pääsaarta vasten. Terijoki
on muuttunut paljon suomalaisesta ajasta, mutta ehkä moni asia on silti säilynyt paremmin kuin mitä Suomessa olisi tapahtunut. Täällä varattomuudesta on ollut myös hyötyä. Suomessa useankin kauniin rakennuksen ja alueen päälle on noussut teollisuus- ja liikelaitos. Edelleen Terijoki on vierailun arvoinen paikkakunta. Matkasta voi yhdistellä vaikka Viipuri-Terijoki-Pietari junamatkan ja viettää muutaman päivän jokaisessa. Allegro ei valitettavasti pysähdy Terijoella, kun ei ole enää tulliakaan täällä, mutta elektriskat, taksit, linja-autot ja marsrutkat kulkevat taajaan näitä välejä. Venäjän kielen taito on matkaajalle suuri plussa, ja ihmiset, joita olen täällä kohdannut, ovat pääsääntöisesti vieraanvaraisia ja ystävällisiä. Kiitokset vaimolleni Niinalle, joka on jaksanut kuunnella loppumattomat Terijokin tarinat. Шепчет ветер березам и кленом, будет здесь Петербург обновленный, станет жизнь навсегда хороша. Электрички привычное эхо и рассвет над лесной тишиной. Никуда не уйти, не уехать, это все неизменно со мной. Тереоки мои, тереоки, тонет солнце в озерах глубоких, и на просеках зеленооких добрый мир обретает душа. Тереоки мой город зеленый, шепчет ветер березам и кленом, будет здесь Петербург обновленный, станет жизнь навсегда хороша.